Korttia tarkastellessa huomaa, että korttien keskimääräinen massa on 0,00192 kg. Biologin kortin kiihtyvyys suhteessa kankaaseen on 6,17 metriä sekunnin neliöön, joten kitkakerran kankaan ja kortin välissä on 0,63. Tosin matikistilla tämä kiihtyvyys on 5,98 metriä sekunnin neliöön, joten uskon, että nämä kortit sisältävät vähemmän mustetta. Myös kemistin korttien kiihtyvyys huokuu heikkoutta. Checking off, data special. Laskelmieni perusteella matikistilla on suittet kortit, EK-kortteja. Kemistillä ei ole selkeästi mitään, mutta biologi vaikuttaa kyllä vahvalta. Koltaa hämäykseksi. Voi dipoli sentään. Taas pelkkää roskaa. Pitää kyllä tasoittaa kenttää tiputtamalla biologi. Hän ei mahda mitään arsenitrioksidin vaikutukselle. Ja sitten vähän lamauttavaa. Kappas, kukkakepit. Matikistin ja fyysikon kehosta huomaa, että he ovat itsevarmoja uroksia ja uskovat käteensä. Kemistin kasvot ovat tyynet ja ilmeettömät. Selkeä merkki siitä, että hän on vakuuttunut korteistaan. Call. Hertta 69, lemppari. En ole koskaan hävinnyt tällä kädellä, joten todennäköisyys voittoon on reilu 100%. Call. Call. Bluffikussi. Mut mä oon 3 kortin päässä kodeista. Kaikki on hyvin, jos sieltä tulee 7 tai 2. Herta 8, pata 6, herta kunkku. Huomaamme kemistin kaalavaltiomaa tutkien, että hänen sykkeensä on pysähtynyt. Tästä voidaan päätyä siihen johtopäätökseen, että kemisti on kuollut. Matikisti ja fyysikko ovat edelleen itsevarman näköisiä. Heidän silmistään näkee, että he ovat jopa hieman kiihtyneitä. Kyllä tässä kannattaa vain checkata. Check. Todennäköisyyteni väriin on 1 - 1 - 13 - 4 - 52 - 5 kertaa 1 - 13 - 4 - 52 - 6, joka siis tekee hieman alaspäin pyöristetty 34,631%. Kun tää päällä laskee vielä muiden käsiä, niin todennäköisyydet ja muiden pelaajien mahdolliset kädet on lopullinen todennäköisyyteni voitto on noin 51,01%. Tämä pitää tietysti kuitenkin huomioida se seikka, että fysiikka ja biologia ovat pelissä, joka viittaa siihen, että heillä on luultavasti hyvät kädet. Tilanne näyttää siltä suotuisalta. Käteni kuitenkin todennäköisesti paranee seuraavalla kortilla, joten tsekkaaminen näyttää parhaimmalta vaihtoehdolta. Check. Minulla on top pair, joka on todennäköisesti parempi kuin monet biologille laskemani kuvakortit. Vaikka matikistin kortit olisivatkin herttaa, johdan peliä ylivoimaisesti. Laita heidät maksamaan vähän lisää. 50 000. Voi kauhistuksen kanahäkki. Fyysikon kehon liikkeessä ei ole bluffin bluffia. Minusta tuntuu, että tässä vaiheessa paras vaihtoehto on foldaaminen. Miksi mitokondriani tuntuvat niin heikoilta? Tulee vähän hupsu olo. Call. Shit! Todennäköisyyteni ovat laskeneet 37,63%. Viisainta tässä vaiheessa olisi varmaan foldaaminen, mutta kokeillaan jäätä kepillä. 150 000. Matikistin kortti on pakko olla herttaa. Varmaan suoraakin vetoja. Hän ei muuten pelaisi todennäköisyyksiä vastaan. Mutta se tarkoittaa, että mun on pakko saada hänet maksamaan nyt, ennen kuin hänen kätensä kehittyy liikaa. No, katsotaan mitä tästä tulee. Onni. Voi ihan kompleksita sentään. Voiko fyysikolla oikeasti olla joku minun kättä parempi? Täytyy olla, eihän muuten pelaisi. Ainoa järkevä siirto on enää foldaaminen. Fuck! All in. Jacking off. Hertta 69. Hertta 69, just niin kuin laskinkin. Todennäköisyyteni näyttävät edelleen hyvältä. Come on! Jacking off!
todennäköisyyteni nousevat 40, 45, 45,45%. Mahdollisuuteni voittoon ovat siis vahvat. Koko tulevaisuuteni määrää nyt Riverissä jättävä kortti. Kaikki riippuu siitä, mitä pöytään seuraavaksi tulee! Come on, jengi, kello on 16.35. Nyt tuli lähtö.